Joo, varo vaan. Toinen vinkki samalle päivälle. Tuossa alkupätkässä näytin, miten voidaan tämmöisellä laminointitaskulla tai laminointitaskuun laminoida valokuvaa ilman sitä laminointikonetta. Tavallinen silitysrauta ja pyyheliina tai joku muu kangas käy ihan hyvin. Ja mikähän mulla mahtoi olla? Mulla oli villa siinä, villa lämpötilana. Ja kun mä tätä nyt katson tässä tarkemmin, niin ei tää ole kyllä yhtään huonompaa jälkeä kuin mitä tulee tuolla laminointikoneella, laitteella. Joo, tommonen. Taidanpa pistää myyntiin laitteen, paitsi ettei semmosesta saa mitään. Morjes.